täällä on ollut kaikki puolueet esille ja on ollut kiva käydä kavereiden kämpällä kahvia juomassa ja meillä on käyneet ja tällaista sopuisaa yrittämistä sinne parlamenttiin on torilla ollut havaittavissa tänä päivänä. Joo, sen verran tässä jutellessa on huomannut ja tullut ilmi se, että kyllä porukalla näitä hommia pitää tehdä ja tietyllä kohti, vaan varmaan ne polut jotenkin vie, kaikki tähtää vähän samoille asioille ja alueille, me eri tavalla vie nuo polut jonnekin tuonne päätöksiin sitten kun lähdetään päätöksiä tekemään ja yhteistyö varmaan tässä kohti on vielä erittäin voimakasta oikeastaan toisten kanssa, jutellaan paljon. Kyllä on, ja sitten pohjois-savolaiset kansanedustajat ovat siitä tunnettuja, että yli puolueen rajojen he tekevät hyvin kiinteätä yhteistyötä Arkadianmäellä kaikkien yläsavolaisten ja savolaisten hyväksi. Tuossa pistänyt kirjastossa juuri ja totesin, että Ivani Aho on siellä näyttävästi esillä. Meillä on täällä vaikuttavia persoonallisuuksia, kulttuurimiehiä. Seppo Kääriäisen kanssa aikoinaan jo kiertelin vaalin kentillä. Hän silloin meni läpi, mutta itse jäin vain yrittelijäksi ja yritys on jälleen menossa. Näin, sanotko vielä kuka on? Niin, mä olen Juhani Happonen ja peruskouluopettaja Kuopiosta ja olen kunnalliskokemusta valtuustossa ja kunnanhallitustyössä. Ja toivotetaan hyvää menestystä tänne Iisalmen asukkaille ja uskomme näin, että Erkki Lahtinen ja monet meidän ystävämme täällä saavat myöskin hyvän äänipotin kasatuksi. Näin puhui Juhani Happonen, kiitoksia oikein paljon.